Moikka! Morjens. Hyvää päivää. Pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Päivää. Sä oot käynyt hummailemassa jossain ihan muualla päin maailmaa tässä välissä. Ei, kyllä mä Tampereella aika pitkälti hummailemassa on käynyt, mutta on vaan hummailtu niin tiheästi kumpikin tahollaan me, ettei olla ehditty samaan aikaan kameran eteen. Joo, se on. Tämä Tampere niin valtava kaupunki, että täällä on sille haastavaa yrittää saada kahden ihmisen reittejä yhteen. Kyllä. Vaikka me nähtiin tuossa joku aika sitten erässä meiningeissä, josta pistin Domen pelitoimituksen blogin kuvia siitä puolesta, missä sinä et sitten käynyt ollenkaan osallistumassa. Että sulla oli parempia lautapelimeininkejä. Lautapelimeininkejä. Toivottavasti sä pelasit hyvin ja vähän pärjäsit ja ammuit kaikki. Jotain sinne päin. Joo, ja tuossa just äsken ennen kameroiden käynnistymistä, niin mä ihailin tätä Miikan paitaa. Joo. Big Hubrybri. Se ei taida olla nyt ihan mikään aito pani. Ei, 100% epävirallinen pelifanituote. Joo, internetin syövereistä. Jep, traditional crafted grogia, mitä siellä Lesuk tarjoilee. Akkuhappoa ja mitäs kaikkea muuta siinä olisi raaka-aineena oli. Joo, se olisi varmaan aika hemmetin hyvää ja jännittävää nauttia. Jännittävä kokemus, kun Lesak tulee ja tarjoaa, että otapa tästä. Siinä pitäisi ehkä sanoa joo. Minkä takia? No, ettei se jäisi viimeiseksi ryypyksi. No, mutta niin, sitten pyytää seuraavaa ja niin kauan kuin sormi liikkuu ja pystyy elehtimään, niin pyytää, että yksi vielä. Jos muistellaan Monkey Islandin mukaan näitä grogin perinteisiä raaka-aineita, niin veikkaan, että se ei olisi kovin monta se sormen liikkuminen. No, joko sormi liikkuu tai sitten sielu päätyy ikuiseen Leshukkilaan sinne. Niin. Tuosta tuli kanssa ajatus mieleen siitä, että kun se on tuommoinen mielikuvituspanimo ja mä harrastan niitä sitten muutenkin aina reissulla käyn maistelemassa erilaisten pienpanimoiden tuotteita, ja aina silloin tällä löytyy jotain julmiton hyviä juttuja, mutta sähän oot tämmönen siideri- ja lonkeromies. Niin, mä en olutta juuri juo. Kovasti mua on yritetty opettaa, mutta ei se vieläkään oikein hirveän hyvin mene. No, se ei ole kaikissa ihmisissä ihan hirveä synti kuitenkaan. Niin, onneksi taivaan sen pääsee ilmankin. Niin, no, ehkä, jos sattuu semmoisen uskomaan. No, sittenpä yllättyy, jos pääsee. Niin, se on kieltämättä. Parempi kuin se toinen paikka. No, sehän riippuu ihmisestä. Kyllä. Itsestään. No, sulla oli, siis, oliko sä Blitzkonissa, kun sä opetit lonkeroa? Niin, tai tämä ranskalaisille. Blizzard Worldwide Invitation, eli tämä Euroopan Blizzcon silloin 2008. Niin kaverit joi olutta, niin mä aina tilasin tämmöisiä raaka-aineissa tehtyjä lonkeroita, eli jotain greippilimsaa tai greippimehua ja giniä, ja sitten niissä sekoitettiin. Sitten sen viikon loppupuolella baarimikko käsittääkseni pisti ihan ravintolan tai baarin ruoka tänne juomalistalle lonkeron, mikä se tehdään niistä aineksista. Että oppivat hyvin. Onko suomalainen juomakulttuuri. Se täytyy mennä selvittämään. No, en tiedä. No, lonkero on kyllä hyvää suomalaista juomakulttuuria. Sitä on viety maailmalle. Että aina joskus, kun menee jonnekin sopivaan suuntaan, niin mulla on sitten lonkerotyrkkejä matkalaukussa viemisenä ihmiselle. Fatserin suklaata ja lonkero. Toimii. Ja ihmiset tykkää. Mm. Joo. Ja niin kuin tässä pikkusen ennen kuin taas laittelin kameroita, mä tein tässä vähän valosuunnittelua ennen kuin aloitettiin. Hyvin pienimuotoisesti, mutta kuitenkin edes vähän katsoin, mihinkä valot paahtaa ja katselin, että kun, jos mä laitan tuohon päävaloon, kun se oli liikaa valoa, niin Miikka kimaltelee sillä aivan upeasti. Valosäteet lähti kimpoilee päästä. Onko hän vampyyri? No et se, et, hetkinen, ei sitä tiedä, koska tänne ei tule auringonvalo. Vatsalihakset ei ole ihan yhtä tiukat kuin vampyyreillä pitäisi olla, mutta kimallus on samanlaista. Kimallus on lähes samanlaista, pitää sitä harkita. Mä taas sitten läksin suojautumaan tällä hienolla bureau-hatulla. XCOM-bureau, siitähän. Niin, sitten oliko sulla se tällä hetkellä peluussa? Äsken ainakin oli. XCOM The Bureau. Ei ja ihan muutama vuoteen. Se, että XCOM Strategia Bureauhan oli loppujen lopuksi ihan ok peli. Kyllä. Sinänsä, että ei. Mainetta on parempi mun mielestäni. Joo, siinä oli se maine kulkene muutamat mielenkiintoiset vaiheet. Että ensin tuli launch ja sotit ja ihmiset, osa ihmistä oli ihan, että
XCOM räiskintä ja sitten, että kyllähän tämä voisi toimia. Sitten tuli tietoja, että se menee ihan jonnekin hämysuuntaan. Sitten ne pisti stopin ja aloitti aika alusta uudelleen suunnittelemaan peliä, tehdä ihan erilainen siitä. Tuli kuitenkin sitten se ihan ok. Ihan ok, ja toki siinä myös sitten lohdutti paljon se, että se ei ollut se ainoa XCOM-peli, vaan saatiin myös rinnalle se kunnon uusi XCOM-strategia, että se varmasti helpotti ihmisten mielipahaa jossain määrin, että ei tarvinnut pelata sitä Birota, jos ei halunnut. Joo, se oli kyllä todella hyvä peli se strategia. Että kyllä. Mäkin se kertaalleen läpi vein, en ole vielä sitä jatko-osaa. Enemy Within, se joo. Kannattaa ehdottomasti kyllä tutustua. Joo, kyllä mä siihen messuilla tutustuin silloin, mutta on jäänyt ajan puutteesta johtuen pelaamatta niin kuin tällä hetkellä niin kovin moni muukin peli. Mutta tässä joku aika sitten eräs lukijoista pongas mut yhdessä tapahtumassa ja päädyttiin juttelemaan sitten sen kanssa peleistä ja päädyttiin XCOMiin ja sitten se kertoi siitä, kun se oli Irkissä kysynyt ihmisiltä vähän tälleen, että vähän brassailu mielessä, että näkyy olevan 200 tuntia XCOMia takana, että onko se paljon vai vähän? Ja joku kysyi, Long Waria vai Vanillaa? Mikä Long War? Ja sitten XCOM Long War, niin se on aika kova modi. Käsittääkseni joo, sekin on vielä testaamatta. Joo, ei jostain syystä ole tullut itsekään asennettua, enkä kyllä en uskalla asentaa. Voin kertoa, en uskalla asentaa. Mulla on niin, jos mä saisin yhden viikon ajaksi 48 tuntia vuorokautta, niin mä en olisi ihan niin paljon jäljessä kaikista asioista, mitä pitäisi tehdä. Mut nyt sitten pitää vaan tällä hetkellä yrittää olla olematta liian myöhässä hyvin monessa asiassa. Onneksi ainakin printtilehtien deadlineihin on ehtynyt hyvin. Jep. Mutta tällä hetkellä on muuten jäänyt kaikki nämä omat pelit pelaamatta. Elite viikon sisään yhtenä päivänä, yhtenä iltana 1,5 tuntia Elite. Ja sitten vähän sen verran, että on saanut aiemmin aloitettuja arvosteluja ja joitain juttuja tehtyä loppuun. Käynyt katsomassa jotain peliä. Muistanko mä oikein, miten tämä meni? Joo, muistan. Ja juttu loppuun. Ei ole kerennyt. Tämä on siis se valitettava totuus, kun ihmiset kuvittelee, että pelitoimittajat ei mitään muuta teekään kuin pelaa kaiken päivää, niin valitettavasti suuri osa ajasta menee ihan muuhun kuin siihen pelaamiseen, ja sitten pelataan se, mitä ehditään silloin, kun ehditään. Ja harvoin huviksi. Pelaaminen on sitä omalla ajalla, mistä kukaan ei maksa yhtään mitään. Että mulla on ihan päivä on sitten, että kirjoittamista, oikolukua, taittoa, kaikennäköistä säätöä, yhteydenpitoa. Yhteydenpito menee hirvittävästi aikaa. Se aina keskeyttää kirjoitushommat. Aina tulee puhelinsoito tai aina tulee joku sähköposti, mihin pitää vastata nyt. Ja sitten aina menee rytmi. Ja sitten tulee niitä hienoja otsikoita tai todella upeita ajatuskatkoksia juttuihin, kun ajatus on katkennut kirjoituksen aikana. Ja sitten ei enää pääse samaan juttuun. Ja omalle tekstille on sokea ja sitten, no niin, nyt se taitaa olla tuossa, pistetään myös ylös. Sitten mikroniin huomaat, että otsikossa on kirjoitusvirhe ja tuolla on tyypin nimi väärin ja tämä on ihan eri lailla. Jep. Mutta onneksi on ihmisiä, jotka sitten tulee ja huomauttaa. Ja tiimitoimi ja palautetta tulee, niin mikä siinä? Joo, palautetta tulee, kyllä. Se ainakin välillä. Se ei ole ongelma näissä piireissä. Joo. Mutta se siitä. Oliko meillä muuta tällaista alkuhöpötettävää? Viikon kraasa oli tässä. Hei, sullahan oli retropelejä. Joo, mulla on. Miksi sulla on retropelejä? Parempi puolisko meni ostamaan hirvittävän pinon retropelejä netistä, ja koska retropelit sijaitsi Turussa, niin mä sain tehtäväkseni hakea ne ja toimittaa ne mukana ne tänne Tampereelle. Näytä. Joo, täällä on tämmönen. Tää on tyhjä, joo. Niin tämmönen pienoinen lodju. Retroroivetta. Eli 64 Spectrumin ja VIC-20 kasettipelejä. Tämä on hyvä lodju. Ja se on just sopivasti tässä. Varmasti näkyy todella, todella hyvin. Tällainen laatikko. Täynnä kasetteja. Nimenomaan kasetteja. Kyllä. Spectrum 4K:ta. Muoveissa. Muoveissa. Täällä on monet vielä muoveissa. Tämä näyttää olevan BBC Micron versio Space Warpista.
Tästä legendaarisesta pelistä, joka kaikki muistavat. Kyllä, selvästi. Tämä on ihan BookBite Software. Tässä on aika makea tämä, että tämäkin on siis muoveissa, niin täällä on tämä kasettikotelon muotoinen ohjekirja muovien sisällä. Jep. Ja tässä on peli, minkä Jukka varmasti jopa oikeasti muistaa. Jetpack. Sehän oli hyvä peli. Spectrumilla. Ultimate, Play the Game. Peli, firma, josta tuli sitten Rare. Rare. Rare Soft. Kyllä. Niiden ensimmäisiä pelejä ja oliko ne Stamperin veljekset? Jotka... Stamperin veljekset, joo. Jep. Ja siltä... Aikansa upein, mahtavin pelitalo, mikä olisi tänään semmoinen yhtä lailla rakastettu. Double Fine ehkä, vaikka Double Finein hit-rekordi onkin ehkä vähän enemmän missä ja kuin Radella. No, en mä tiedä, löytyykö Radella mitään välttämättä semmoista suoraa verrokkia, koska ne on aika uniikki firma, ne teki hirveästi pelejä, mitkä on hirveän pidetty, ja Banjo-Kazooit ja mitäs tää Nintendo-aikoihin, kun mennään takaisinpäin, niin Rock'n'Roll, Snake Rattle and Roll, se oli hyvä peli. Joo, Ultimate teki ensimmäiset isometriset, 3D-henkiset pelit Spectrumille. Kyllä. Ja 64:lle, ja niillä on, näillä Ultimatella ja Rarella on sellainen track recordi, että ei kyllä moni pysty saamaan. Ei. Ja siltä varalta, että joku nuorempi lukija nyt ihmettelee, että millainen kasetti, niin ihan tämmöinen C-kasetti. Mä tavallisessa kasettinauhurissa. Etenkin Spectrumilla, niin Spectrumillahan oli, käytettiin nimenomaan ihan mitä tahansa mankkaa, missä oli vaan ääni ulos ja laitettiin spekun kiinni ja sitten peli latautui, jos latautui. 64:llä sentään oli omat kasettiasemansa, hitaat, mutta kuitenkin. Kyllä. Mikä tämä? Psion Computers. Nämä on fantasiapelejä. Kaksi jotain, mitä liian fantasiapeliä. Joo, täällä on vuodelta 81, ZX81 ja vielä 16K-muistiversiolle, ei se normaali ZX81. Siinä on peli, mikä myös muistetaan, Manic Miner. Siinä on tasoloikkien Toptroniksen maahan tuonne. Tasoloikka klassikko. Tämä on nyt niin päin, että mä en tietenkään näe otsikoita, mutta Woods of Winter. Kato. Nice. Kauhupeli Skull, mikä mainostaa 100% konekieltä. 3D, full game, full graphics maze game for the Spectrum. Watch out for the Skull. Tämä oli sitä aikaa, kun pelit oli aika paljon viattomampia kuin nykyään. Ja voidaan koittaa, jos saataisiin ehkä heitettyä tuohon taustalle vaikka kuva näistä peleistä. Lukijatkin näkee vähän, mitä täällä tapahtuu. Joo, yritetään. Kato, Black Hole. Mikähän on? Se Black Hole, avaruusalus, menee mustan aukon lähellä. Otahan, miltä vuodelta tämä voisi olla? Quest Micron tekemä. Alienit käyttävät hyperspace-moottoria tullakseen meidän universumiimme, tuhotakseen kaikki. Jumpe. Kong Strikes Back. Kyllä todellakin oli King Kong 2 virallinen peli Oceanin tekemä, ja katos hintaa. 79 markkaa, Spectrum 4. Hei, se on sentään Spectrum 48K, että kyllä. Siinä on värigrafiikka ja kaikki. Kysit, niin maksaa 79 markkaa. Se olisi tänään, niin kuin, mitä se nyt on, sanotaan, että 15 euroa, 15 euroa, sanotaan, inflaation mukaan lukien. Jetsetville 2, zombi! Mitä? Zombi! Olkaa! Kun yksi zombi ei riitä. Tiedätkö mitä? No. Pistetään nämä pois ja sukelletaan näihin joku kerta ihan erikseen. Joo. Ihan kunnolla. Pyydetään nämä katilta lainaa ja sitten herkotellaan oikein kunnolla. Tässä menee muuten niin kuin seuraava joo, tumpi. Joo, kyllä. Ja koko pelikopteri lähtölaukaisuun alustalleen, kun me vaan fiilistellään vanhoja Spectrumin pelejä. Joo. No. Mä oon niin innoissa, että mä varmaan ihan punotan tässä. Vähän sen, kyllä. Tuli ihan kuuma. Joo. Tai sitten se on tää hattu ja nää valot tässä. Niin, niillä ei varmastikaan ole mitään yhteyttä asiaan. Ei varmasti mitään yhteyttä siihen, että täällä lämpötila nousee. Se on näpelit. Se on retrohuuma. Retrohuuma, joo. Ehkä mä voisin joskus katsoa jotain ledipohjaisia työmaavaloja. Kyllä.
Mutta ei, on meillä uudempiakin pelejä kuin vuonna 81 tehtyjä. Joo, ja sitten kun katsotaan minkälaisia niitä on, tässä vähän mietittiin, että mitkä on tällä hetkellä tällaisia äskettäin tapahtuneita mielenkiintoisia ajankohtaisia asioita, mitä olisi nostaa esille. Ja mitkä ei olisi ihan niin vanhoja kuin nämä meidän pelit. Niin, nuohan on ihan upeita. Mutta yksi uusi peli, mikä on eri tavalla upea tai just sellainen anti-upea, niin se oli tuo H1Z1, mitä sä kävit kokeilemassa Sony Onlinein Zombi Morbi Early Access. Hyvin keskeneräinen ennakkokehitysversio. Sun mielestä myös aika huono. Ja myös yksi kyynisimpiä peliprojekteja, mitä mä oon pelannut hetkeen. Että tuli koko projektista paisto läpi tämmöinen, että joku on Sonylla laskenut, että zombi online-räiskintäpelit on nyt suosittu juttu, että vääntäkää pojat äkkiä tämmöinen pöytään, niin päästään osaksi rahoista. Just. Hetken löytyy hyviä, että mitä sä tarkoitat kyynisyydellä tässä, mutta joo. Sitten vaan haisi niin paljon läpi tämmöinen Me Too-asenne, että noi saa rahaa, miksei mekin tehdään. Ja sitten katsotaan, miten siinä käy, koska tässähän kävi niin, että siis Sony Online, joka oli ennen Verant, joka oli ennen jotain, se firma on käynyt parinkymmenen vuoden aikana aika monta nimenmuutosta, aika monta vaihetta. Minä muistan sen joltain Veranttia edeltäneeltä vaiheelta, kun ne oli kuitenkin yksi ensimmäisistä online-pelitekijöistä. Siis tässä kun uutisoin nyt sen firman potkuista ja historiasta ja niin poispäin, niin vähän lueskelin virkistin historiaa. Ja sitten muistin, että niin, niillä oli tämmöinen peli kuin Taranus. Se oli yksi tankkiräiskintä. Tankkiräiskintä. Joo. 4-4 pelaajan tankkiräiskintä. Ehkä yksi ensimmäisistä nettipeliksi, ihan puhtaasti verkossa pelattaviksi tarkoitetuista moniin peleistä. Kyllä. Oli muistaakseni ihan hyvä. Muistelisin, että pelailin sitä jonkun verran. Se oli kyllä jotain 97 ehkä. Jotain sellaista mä muistan, jos nyt kilpailijansa mainita, niin muistan lukeneeni pelilehdestä siitä silloin aikanaan ja jotenkin semmoinen tajunta laajentava kokemus, tämmöinen ajatus siitä, että 4-4 tankkiräiskintä ja vaikutti just semmoiselta meikäläisen peliltä, mutta jäi silloin vaan pelaamatta. Joo, ja sitten no tässä eri vaiheessa, mikä peli tuli nyt minkäkin firman kautta, mutta niiltähän tuli sitten EverQuest. Kyllä. Niiltä tuli PlanetSide, niiltä tuli Star Wars Online, ei, Star Wars Galaxies oli myös Sonyin peli, mutta oliko se sitten, niinku, sitä on paha sanoa, että mikä Sonyin tiimistä ja Galaxies on siellä oikeasti tehnyt. Matrix Online oli myös Sonyin peli. Niillä on ollut paljon hyvin klassisia, hienoja pelejä, mitkä on vaikuttaneet paljon verkkopelaamisen, online-pelaamisen kehittymiseen, ja sitten niillä on näitä onnettomia faileja ja pikkupelejä, projekteja, mitkä ei koskaan kun ole lähteneet, tai sitten pelejä, minkä ne on ostivat, julkaisivat, ja sitten kaikki meni ihan päin persettä, ja sitten ne osti kehittäjätiimin itselleen, potki puolet pihalle ja pikkubudjetilla vei eteenpäin. Tietysti nimi nyt ei tule mieleen. Tämä, missä oli tekemässä EverQuestin, tämä Brad McQuaid, EverQuestin alkuperäinen tekijä, se oli ihan kamala peli. Vanguard jotain. Saga of Heroes. Kyllä. Joo. Se oli ihan kamala peli. Sen piti mullistaa online-verkkoroolipelit. Kyllä, se ei loppujen lopuksi mullistanut yhtään mitään. Mulle se jäi lähinnä siitä, että se oli peli, minkä mä ennakkoarvostelin PC-pelaajalehden viimeiseen numeroon. Se lähti tyylillä se lehti ulos. Voi voi. Joo, mutta tämä tosiaan, että Sony Onlinelle kävi nyt sitten loppujen lopuksi tolleen vähän kuppasesti. Niin, sijoitusyhtiö osti, muutti nimen Daybreak Game Studiosiksi ja vanno kovan äänen, että mikään ei muutu ja projekti jatkuu niin kuin ennallaan ja kaikki menee hyvin. Ja sitten viikkoa myöhemmin, mitäs kävi? Potk. Joo. Paljonko sieltä lähti porukkaa? Paljon. Joo. Ei tiedetä tarkkoja lukuja, mutta netissä kiertäneet jutujen mukaan paljon. Ja vielä huolestuttavammin esimerkiksi joku PlanetSide 2 pääsuunnittelijoista ja kenkään ja muuta tällaista, että iso kenkä on lakassut oikein urakalla. Joo. Iso kenkä lakassut. Potsi. Toi on hieno mielikuva kyllä. Iso kenkä lakasee Sony Onlinella. Ja
Kyllä mä nyt ihmettelen, että Planet Side 2 on kuitenkin hyvä peli, ja siis niillä on paljon näitä hyviä, isoja, resursseja vaativia pelejä, ja sitten niillä on näitä ihan pienen pieniä selanpelejä sun muita, ja perhepelejä, kasuaalikorttipelejä, että mihin suuntaan ne pistää sen firman. Daybreak Game Company ja Aamu nousee ja Zombi mällää yössä siellä. Tuleeksi, miten senkin pelin tiimille on käynyt? Niin, ja miten käy EverQuest Nextille esimerkiksi tämä sekin, peli, joka vaikutti oikeasti kiinnostavalta. Siitähän tuli se tavallaan demoversio, tämä mikä sitä nyt olikaan, se missä lähinnä vaan rakenneltiin Minecraft-tyylin taloja ja muuta ja sai porukka vähän tehdä omia juttujaan, se Landmark. Missä EverQuest Next kuulosti oikeasti kiinnostavalta peliä, tämmöinen niin kuin iso MMO, missä on vähän tämmöistä Minecraft-tyylistä kaivelua ja rakentelua ja muuta, niin sehän on loistava idea, ainakin kiinnosti mua suuresti. Mutta sitten tulee vaan väkisinkin mieleen, että jos niin kuin nyt tuntuu, että uusien omistajien ideana on tehdä nopeasti rahaa, niin miten löytyy fiilistä monen vuoden MMO-projektiin, missä raho, niin kuin tuottojen saaminen on vähän epävarmaa ja projekti on pitkä ja kallis ja hidas, niin siinä käy monelle pelille huonosti ja tuleville peliprojekteille huonosti. Ja sitten jos se EverQuest Next tulee, niin sitten se on joko hemmetin mikromaksuhelvettiä. Niin, sieltähän se vähän vaikuttaa, että esimerkiksi tämä H1Z1 oli kans hämmentävän mikromaksuinen. Vaikka peli on vielä alfavaiheessa, niin visavinkuu tasaisen tahtiin. Toisin kuin monet kuvittelee, niin me tietystikään ei toivota aktiivisesti pahaa millekään pelille. Jos meiltä kysyttäisiin, kaikki pelit olisi hyviä ja menestyisi, koska se on kaikkien etu, mutta just nyt se vaan näyttää vähän. Eletään toivossa, että sille ei kävisi nyt ihan niin pahasti kuin niin mitä pelät. Toivottavasti ei. Joo. Yksi toinen päivän aihe oli sellainen, mitä tässä on Miikan kanssa huomattu se viime kuukausien aikana monenkin kertaan, ja on vahvistunut sitä mukaan, kuin mitä mä oon kysellyt, etenkin pikkudevaajilta, arvostelukaappaa. Niin. Ja peli, kaikennäköiset, tubettaminen on hirveän suosittu, ja pikkusaitteja alkaa olla hirveän paljon, on kaikennäköisiä peliblokkareita, ja sitten kun on joku pieni firma, etenkin pieni firma, joka julkaisee pelin, tai kertoo, että meiltä tulee kohta peli, tai tuli peli early accessiin, tai tuli nyt launchi. Ja siis juman kautta ne tyypit on kusessa. Siis pikku putiikki, jossa on muutama tyyppi tekemässä peliä. Tai no sanotaan vaikka 20 tyyppiä tekemässä peliä. Ja niillä on yksi kaveri, joka vastaa sähköposteihin ja tiedottaa ja niin poispäin. Ja sitten niille tulee satoja ja tuhansia huijareita kolkuttelemaan ovelle. Antakaa arvostelukappale, anna Steam-koodi, anna kaksi Steam-koodia. Me tehdään monin pelin videotesti ja tunnin päästä koodit on myynnissä. Niin, tähän todellakin tapahtuu. Ei sitten monta kuukautta aikaa, kun tämä oli tämä iso skandaali, mistä yksi indie-kehittäjä sitä puheli julkisesti, että tämä on nykyään ihan arkipäivää, että porukka ihan ammatikseen yrittää kusettaa avaimia pelikehittäjältä ja sitten myynnit eteenpäin jossain jälleenmyyntipalveluissa. Ja siis huijareita on suurin osa yhteydenotoista, mitä tulee. Sä saat 1000 mailia, mistä 800 huijareita. Niin, varmasti. Veikkaan, että sekin on jotain automaattista bottailua suurimmaksi osaksi syötetään vai johonkin ohjelmaan sähköpostiosoitteita, ja se sitten lähettää kierrätettyjen osoitteiden kautta 150 avainpyytöä. Ja tämä sitten tietysti vaikuttaa meidänkin hommaa. Että niin. Se vaatii sitä, että pitää oikeasti olla selkeät yhteystiedot, pitää olla ihan kunnon viilattu yhteydenotto, pitää olla kredibiliteettiä, kun otetaan ensimmäistä kertaa yhteyttä jonnekin, koska jostain syystä ihan kaikki tuolla maailmalla, ne ei tunne meitä. Niin, se ei meillä valitettavasti olla mikään PC Gamer tai IGN, että se ei ole semmoinen, että voidaan sanoa, että Jukka from Haystacks Magazine päivää, ja ei sitten aina niitä avaimia välttämättä ihan niin helposti tipahda kuin voisi toivoa. No, tämä vaikeuttaa ihan tällaista meidän kaltaisten oikeiden toimittajien duunia, oikeiden julkaisijoiden duunia. Ja siis varmasti koskee ihan samalla tavalla pelittiä, pelaajaa, varmasti. Kaikkia. Ja totta kai myös pelikehittäjiä itseään. Et siis, eihän se ole kenenkään etu. Huvittavasti esimerkiksi nyt viime aikoina tämä huomasin, kun yritin kysellä tästä Darkest Dungeon-pelistä arvostelukoodia,
niin sieltä tuli vastaus joku tyyppi pyyntöihin ja ajattelin, että se oli varmaan joku PR-henkilö tai jotain muuta. Ja myöhemmin vasta huomasin, että se on yksi pelin graafikoista. Että jos miettii tosiaan, että sähköpostilaatikkoon tulvii päivittäin tuhansia tuhansia viestejä, mitä yhden pelin graafikon pitää sitten plärätä läpi. Joo. Ja vastailla ja yrittää arvella, että kuka noista on oikea, kuka on huijari. Se on pois ihan sitten pelin kehityksestä. Mm-hmm. Ja viimeisin tyyppi, jolta mä kyselin tästä, mä oon nyt siis kysynyt ihan suoraan kehittäjiltä, pienemmiltä julkaisijoilta jne, että mikä on tilanne. Mm. Ja nämä on ollut sieltä, että ne vaan muodot, ne on koko ajan taitavampia huijaus. Mm-hmm. Varmasti. Että se oikeasti, eihän meillä ole siinä vaiheessa, kun tulee se vastaus, että jos on ollut, jos on pystytty ekalla viestillä vakuuttava, että hei, meillä on oikeita tyyppejä täällä näin, me ei myydä mitään, me ei myydä teidän pelikoodeja minnekään, niin sitten on jo siis helpompaa, ja sen jälkeen saatetaan mennä nämä tällaisia digitaalisia pariutumistansseja tehdä verkossa, kun annetaan vielä varmistukset, että ollaan täällä, ja tulee joku varmistussähköposti koodeineen, mikä pitää syöttää jonnekin, että siinä on näitä uusia askeleita, mitä pitää tehdä. Enemmän askeleita kuin aikaisemmin. Ja se tullaan meidän aikaan ja se tullaan käsittämättömällä tavalla niiden kehittäjien aikaan. Kyllä. Jeesus. Ja valitettavasti nekään ei ole ainoat hämärähemmoja, mitä tässä bisneksessä liikkuu. Että tällä viikolla nyt ajankohtaista oli taas tämä. Me ollaan aikaisemmin puhuttu embargoista ja näistä NDA, eli näistä vaitiolovelvollisuuksista. Yksi semmoinen oli tällä viikolla Sonyn kevään suuri yksinoikeus, The Order 1886, missä embargo päättyi eilen 3 Suomen aikaa. Jolloin, tai siis torstaina. Niin torstaina. Tämä tulee ulos sitten joskus, kun se tulee niin. 19. päivä 19. Suomen aikaa 15.01. Arvostelut oli silloin linjoilla, mutta pelin läpipelu oli katsottavissa YouTubesta jo sitä edeltävänä viikonloppuna. Joo, ja sitä seuraavalla viikolla YouTube-kanava katosi YouTubesta. Niin, Reddit-käyttäjien hämmästykseksi, koska eihän tässä nyt mitään sääntöjä tai mitään ollut rikottu, että mihin se peli nyt sitten sieltä hävisi. No tämä on just sitä sellaista, että se on tehnyt NDA-pelistä, mikä se nyt on, non-disclosure agreement, joka on suomeksi. Joku tämmöinen vaitiolovelvollisuus. Vaitiolosopimus, jossa on määritelty, että milloin saa puhua, mihin asti. Sä saat tästä koodin, luet, tässä on sulle, mutta ennen kuin sä saat tämän koodin, tässä on sulle 3-sivuinen sopimus, lue sen läpi ja huomaa sopimusrike-ehdot. Jos hyväksyt nimi alle, niin kiitos, tuossa sulle koodi, tässä mulle paperi. Mm. Ja sitten odotat siihen hetkeen, kunnes asiasta saa puhua. Se ei ole mitään, jotkut puhdas sydämiset saattavat tietysti kuvitella, että tämä on nyt hirveätä salajuonittelua ja hirveätä korruptiota ja ties mitä, ja yritetään painaa villasella, että ei saa puhua asioista, mutta se on viihdebisnestä, ei se ole viihdettä, se koskee mitä tahansa teollisuutta. Kyllä. Kaikissa allekirjoitetaan vaitiolosopimuksia. Jos sä menet töihin johonkin firmaan, jossa käsitellään luottamuksellisia asioita. Mm. Sun työsopimuksessa lukee luultavasti vaitiolovelvollisuudet, asioista ei puhuta firman ulkopuolelle, kun irtisanonut täältä, et perusta samalla alalla kilpailevaa yritystä seuraavaan vuoteen, jne. Kyllä. Nämä on sopimuksia, millä maailma pyörii. Niin, ja kun puhutaan niin kuin tämmöisestä arvioinnista ja muusta, niin se on kaikkien etu loppujen lopuksi, tämmöiset sopimukset on olemassa, koska jos on esimerkiksi sanottu, että kaikki saa julkaista arvostelussa vaikka 31. tai jotain, niin se tarkoittaa, että kaikki voi luottaa siihen, että siihen on 31. asti aikaa pelata sitä ja miettiä sitä ja tehdä sitä arvostelua. Voidaan jutella siitä keskenämme luottamuksellisesti tiimin kesken. Ja kun on se jos on vaikka 2 viikkoa aikaisemmin saatu koodi, niin sulla on 2 viikkoa aikaa tehdä sitä juttua. Jep. Sen sijaan, että sä saat nyt koodin ja tämä on helvetti kevään isoin hittipeli. Tämä pitää saada, juttu pitää saada ulos niin pian kuin mahdollista, tai ketään ei kiinnosta 3 päivän päästä. Niin, sepä se, koska tämä kuitenkin on bisnestä, mikä pyörii sen perusteella, että ihmiset lukee niitä juttuja, saadaan klikkejä ja muuta, niin ikävä ja likasta kuin se onkin, niin näin se vaan menee. Ja sitten just se, että joku Honest Igor's YouTube-channel vetää pelin läpipeluun nettiin 5 tunnissa, niin se on kusee kaikkien muiden muroihin. Ja suorasti ja epäsuorasti, koska tämä tarkoittaa myös sitä, että
jos me kärähdetään, jos me rikotaan jotain NDA tai embargoa, niin meidän nimet on mukana siinä projektissa. Meillä tulee välittömästi postia sylttytehtaalta ja sitten ollaan rosiksissa. Ja sähköpostia tulee ja vaatimuksia, että hei, te olette nyt vähän britsanneet täällä, että korjatkaa nyt tämä juttu tai ottakaa tämä juttu pois. Ja siis mehän on joskus jätetty, minä, joka allekirjoitan omalla henkilökohtaisella itselläni nämä meidän NDAt, että minä olen se, joka on kusessa. Sä oot turvassa, jos sä rikot jotain. Ja vahinkojahan tapahtuu kaikille. Vahingot on vahinkoja. Kyllä, mutta sitten kun lähdetään tarkoituksella rikkomaan, jos kun YouTube tekee tämän homman kuitenkin anonyymiksi, niin käytännössä katsoja Sonillakaan nyt ei ole hirveästi, mitä ne voi tämmöiselle jutulle tehdä. Joten meillä on se, että ne on antaneet niille sen koodin. Kyllä, ja välitön seuraus tästä on se, että seuraavan kerran, kun Sony lähettää jotain koodin, ne miettii kahteen kertaan, kenelle annetaanko. Mm. Ja sitten käy just näitä, että joo, Killzone 3 arvostellaan sitten niin, että kaikki saa tulla Sonyn toimistolla pelaamaan sitä yhdeksi päiväksi ja kirjoitatte arvostelun sen perusteella. Valokuvia ei saa ottaa. Mm. Tämä on vaan just sitä, kun jos sääntöjä noudatetaan, niin sit siitä on seurauksia, ja valitettavasti siitä on seurauksia nyt tässä tapauksessa kaikille. Yhteisiä sääntöjä. Niin. Siis meillä on kuitenkin ne, useimmissa tapauksissa on samat säännöt kaikille, millä toimitaan. Tietty on se, että joku voi olla se favorite-julkaisu, joku IGN, joku PC Gamer. Ne saa sen yksin oikeudet, ne saa printtiä viikkoa ennen muita jutun. No, se on niiden ilo. Muut pääsee lukemaan sitä juttua ja sitten uutisoi, että PC Gamer kertoo tällaista ja ne saa sen nimensä näkyviin ja muutkin on tyytyväisiä. En minä menetä yöuniani siitä, että joku muu saa Suomen yksin oikeuden tai Pohjoismaiden yksin oikeuden. Kyllä. Joskus mä saan Suomen yksin oikeuden johonkin juttuun ja sitten mä annan sen sulle, että hei, teepäs tästä 3 päivää aikaa. Näitä on tapahtunut aika monta. Joo, mutta niin kauan kuin yleisesti ottaen tällaiset sovitut, eksklusiivit, maailman ensi-iltajutut voisi lukea, niin muuten mennään aina samoilla säännöillä, yleensä samoilla säännöillä, ja tiedetään, missä mennään. Ja sitten on näitä tyyppejä, jotka, että jei, mä paskat välitän mistään sopimuksesta, tää on vaan pala paperia, hei, nyt mä julkaisen nämä kaikki tiedot tonne ulos, ja sitten koko muun helvetin maailman lehdistö, että voi helvetin mulkku ääliö. Ja sitten katsellaan sitä, että joo, me voidaan lähettää sulle se pelikoodi. Mä tarvitaan sun konsolin sarjan numero ja sinun oma Xbox Live PSN ID:si ja sitten vielä äiti henkilötunnus, että me voidaan lähettää sulle tämä koodi, koska on tapahtunut vuotoja. Niin, ja tässä on myös se, että tämmöiset tyypit, ne nyt valitettavasti on profiloitunut niin, että ne tulee tietyistä paikoista pitkin Eurooppaa. Ja sitten kun amerikkalaiset julkaisijat ja muut miettii tätä asiaa, niin tämä yleistyy silleen, että kaikki eurooppalaiset on tällaisia, ja saadaan kärsiä siitä, että joku, no useimmiten ne tulee joko Venäjältä tai jostain Etelä-Euroopasta, täältä Euroopan villistä lännestä, niin se on vaan, jos kuulostan turhautuneelta, niin se johtuu siitä, että olen. Joo. Joo, että siis pohjoismaiset on yleensä ottaen hirveän tarkkoja sopimuksissa, että kun me sovitaan jotain, niin se pitää. Ja me kärsitään siitä, että jotkut italialaiset ei pidä kiinni siitä, mitä sovitaan. Ja juuri sen takia olen jättänyt NDA:ta allekirjoittamatta, että en ole ottanut ennakkokappaletta, revikkaa tai varhaista arvostelukappaletta, koska on niin äljämäisiä embargo, NDA, rankaisuehtoja, että jos sä sanot, että on tämä yksi firma, jonka yksi NDA oli, no niin on paskoja NDAta moneltakin ollut, mutta tämä yksi keissi, missä oli, että kauhea lista asioita, mitä ei saa paljastaa pelistä tässä vaiheessa, jokaisesta rikkeestä tulee niin kuin monenko 1000 euron sakko, että joo. No niin, nyt mun pitää leikata tuo äskenen pois. Piippaus vaan päälle. Piippaus tulee nyt tuohon tuolle kohdalle päälle. Ei lähdetä sen tarkemmin yksityiskohtiin. Siirrytään kivampiin asioihin ehkä. Siirrytään kivempiin asioihin. Joo. Mutta niin, mä sanon kuitenkin sen loppuun, että kun niiltä tuli
Mä unohdin, mikä missä puhuttiin. No mennään hemmettiin. Joo. Multa jäi nyt pienen sisäisen järkytyksen takia pää vipesi. Mm-hmm. Mutta nyt mennään ylempiin asioihin, että sä kävit juuri tällaisella reissulla, millä oli hirveät embargot. Kyllä, siinä sattui olemaan niin, että se oli tämmöinen pelin ennakkojuttu, missä oli paikalla loppujen lopuksi kahtena päivänä alle 10 toimittajaa eri puolet maailmaa, ja sattui käymään niin hauskasti, että kirjoitin tästä, kai se voi sanoa, mihin mä sit kirjoitin, vois. Pelaajan kirjoitin ennakkojutun, ja kävi julkaisuaikataulujen perusteella sit niin hauskasti, että se oli maailman ensimmäinen juttu pelistä missään ikinä. Se oli kuumottavaa istua jutun päällä, se useampi viikko halusi puhua sit, missä oli ollut ja mitä oli nähnyt, ja tietystikään ei voi, koska se nyt on aika iso juttu, että näin harva toimittaja on päässyt näkemään sitä. Ja... Niin. Niin, kyllä me voidaan sanoa jo se nimikin. Kyllä me nyt varmaan voidaan sanoa se nimikin. Sanoa. Mikä peli se oli? Se oli Warhammer The End Times, Vermintide. Skaventide. Mm. Ja jos olette yhtään ton miehen juttuja ikinä lukeneet, niin se on ihan ton verran Warhammer-fani. Pikkusen. Onko se tämän verran vai tämän verran? Vai? 28 milliä. Joo. Tässä mä olen Kesti vähän. Joo, mä en harrasta figumaalausta, mutta kyllähän tämä nyt jep. aukesi sitten. Joo, se oli, no sä tykkäsit. Sen, mitä siitä nyt pystyy sanomaan, että nämä on tietysti ennakkojuttuja, mutta siis tiimi teki vaikutuksen sillä, että se tehdään rakkaudella peli ja kaikki hirveät Warhammer-faneja ja näyttää siltä, että pelistä oikeasti tulee kiinnostava. Voidaan vaikka puhua siitä ensi viikolla tarkemmin yksityiskohdista, mitä nähtiin ja muuta, mutta... Joo, me pidetään tosiaan Warhammer on Miikalle niin iso juttu, että me ajateltiin, että me tehdään ihan tällainen kunnon Warhammer-spesiaali. Tämä ei ottaa figuja mukaansa tänne ja sitten liikitään Warhammeriin. Mm. Me voidaan istua lattialla ja sitten siinä tök. Ei vähän figuja niin lattialle. Jos on puhdas lattia. No sitten. Okei. Okay. Sitten vähän sinne... leikitään niillä. Voitaisiin katsoa vähän jotain Warhammer-pelejäkin arkistoista ja vähän miettiä niitä. Niitä on ollut muutama ihan laadukaskin. Joo. Ja niin, että tehdään, tulee semmoinen Warhammer-spesiaali jossain vaiheessa. Toivottavasti lähiaikoina. Joo. Ja jos mennään, meillä on nyt tämmöinen jo reilu puolituntinen tässä höpötelty. Ja tässä. Eihän tässä silleen kierrä, mutta koitetaan nyt tähdätä se, että kun meidän se tähtäyspituus olisi se puoli tuntia ja tunti olisi se maksimipituus, että me ollaan kohta lähestymässä sinne tuntiin. Kyllä. Ihan hetken päästä. Joo. Mutta ettei tule niitä puolentoista tunnin puolella no. tuntisia pätkiä. Ne on joillekin vähän raskaita. Kyllä meillähän tässä nyt ei mitään. Muokaa ei enää ollenkaan hiostota niin paljon kuin äsken noiden pelien ääressä. Eli se oli ne Spectrumin pelit. Se on se Spectrum. Mähän on tilannut muuten sen Spectrum Vega retrokonsoli. Sitten kun se tulee, mulla on yksi kappale tuhannesta ensimmäisestä tulossa. Indiegogon kautta joukkorahoitukseen osallistui. Joo. Sitten kun se tulee, niin sitten mä pidän kyllä kunnon Spectrum-bileet, että sitten muutama tyyppi ja pelataan Spectrum-pelejä ja kamerat pyörii ja kommentoidaan sitä, että se on hauska sinänsä, että eihän se Suomessa niin iso ollut. Suomi oli kuusnebamaa, mutta Britannia ja Venäjä oli Spectrum-maita. Kyllä. Oli moni muukin maa Spectrum-maa, mutta siis just tänäänkin, jos Suomessa on Commodore 64 tänään se tasavallan tietokone ja silloin kova demoskene edellyt, niin tällä hetkellä edelleenkin Venäjällä on aktiivinen Spectrum-demoskene ja Spectrum-indieskene. Vastahan tuli se Castlevania-peli Spectrum 128K:lle venäläisten tekemän. Hullu. Siinä aivan hiton siistä. Ne aloittivat tekemään jostain aiemmasta Castlevania-pelistä Spectrum demeikkiä, ja sitten siitä tuli ihan uusi Castlevania-peli. Loistavaa, täytyy testata. Joo. Mut niin, että Spectrum-hommia tullaan, ja jos nyt tälleen tosi sulavasti siirrytään pelatut pelit-osioon, niin tämä yksi peli, mistä jo mainittiin vähän aikaa sitten, The Order. Sä oot pelannut Orderia. Mä oon pelannut Orderin. Läpi meni. Ja sehän on siitä kiva peli, että se neo-viktoriaaninen
steampunk vai neo steampunk, miksikä ne nyt sitä sanookaan. Kuitenkin steampunkia viktoriaanisessa vaihtoehto Britannissa pyöreän pöydän ritareilla. Joo. Siis. Eli pelin taustatarinahan on siis se, että Graalin malja on pidentänyt pyöreän pöydän ritareiden elämää niin pitkään, että kuningas Arthurin viimeiset ritarit vuoden 1886 Lontoossa taistelee salaista sotaansa Britannian vihollisia vastaan. Yksi tärkeä kysymys, mikä pitää esittää, niin sähän olet Sir Galahad. Mä en ole Sir Galahad. No, olette erehtynyt. Okei, minä olen erehtynyt, mutta tässä tarinassa esiintyy Sir Galahad. Kyllä, tarinan päähenkilö on Sir Galahad. Joo. Arthur on delannut. Käsittääkseni kyllä. Joo. Ja onko näitä muita sen aikakauden näitä suuria hahmoja, nämä kaunis kuningatar ja muut, onko ne hörppineet Graalin maljasta? Joo, pelissä on mukana yksi tyyppi, joka on istunut ihan Sir, siis istunut Arthurin pyörässä pöydässä silloin niihin aikoihin, ja sitten on mukana Sir Percival, mikä käsittääkseni on myös hyvin pitkään ollut mukana kuvioissa. Mm-hmm. Eli pelin taustatarinassahan ideana on se, että nämä nimikkeet on pysyviä. Eli kun joku initioidaan tähän orderiin, niin se ottaa kuolleen ritarin paikan, ja sen jälkeen sitä ei kutsuta enää oikealla nimellään, vaan se on sitten Sir Percival tai Sir Galahad tai Sir Lancelot tai mikä ikinä onkaan. Joo, mulla vaan tuli mieleen se, että kun kuningas Arthurin tarinoissa on tämä traaginen rakkaustarina, missä Sir Galahad vähän hummailee kuninkaan puolison kanssa, että onko tämä humbailu, jatkuuko se edelleen viktoriaanisella aikakaudella vai? Jos jatkuu, niin siitä ei ainakaan puhuta. Okei. Okay. Että onko tämä naishahmo nimeä? Isabel? Isabel. Lady. Oliko se? Lady jotain. Isiksihän sanotaan siinä pelissä, mutta. Okei. Okay. Mulla on lyönyt vähän tyhjää. Joo. Mutta sitä vaan mietin, että onko se siis kans Guinevere? Mukana koko ajan. Guinevere, joo. Ei ole. Ei käsittääkseni ole pelissä mukana. Okei. Okay. No, säällis voisi kaunista ajatella, että se ihana rakkaustarina jatkuu halkivuosisatoja. Mutta se nyt ei ihan liity tähän asiaan, vaikka se liittyykin hyvin. Vähän mentiin sivupolulle. Ensimmäistä kertaa pelikopterin historiassa, toivottavasti voitte antaa anteeksi. Ei varmasti tule toistumaan. Ei toistu. Niin, pelistä liian. Siellä sitten mennään ja humataan ja siellä on hienoa teknologiaa ja kaikki on harmaata ja jännää ja. No kaikki ei ole harmaata, osa on harmaata. Kyllä se väriäkin näkyy. Okay. Mutta teknologia on hieno, se on ehkä sen pelin hauski juttu. Siinä on Nikola Tesla on nuorena miehenä mukana kehittämässä plasmapalokaariheittimiä ja muuta kaikkea pyörän pöydän ritareille. Ja siinä on myös erittäin tyydyttävä tämä siis, mitä sitä aine nyt on, termiitti. Termiittiheitimillä ammutaan semmoinen niin kuin pilvitermiittipölyä vastustajien päälle, ja sitten ammutaan perään tämmöinen sytytin lanka, mikä sitten pamauttaa sen liekkeihin, ja sitten koko ruutu on liekeissä, ja palavi vihollisi juoksee ympäris. Ja kolmipiippunen haulikko, mikä on siitä hauska asia, että sille tarvitsee tähdätä. Pelissä on achievement, minkä saa, kun tappaa 25 vihollista tähtäämättä, ja se tuli sillä haulikolla noin 5 minuutissa. Se painaa liipasinta, niin koko ruutu räjähtää täyteen lyijyä, ja sitten on jalattomia vihollisia makaamassa, ja kaikki paskaksi. Se on, siinä pelissä parasta on just se taistelu. Se on todella, todella, todella hauskaa. Toimii aika pitkälti samalla tavalla kuin Gears of Warissa, hyvin samantyyppistä taistelua, mutta se on tehty hyvin, taistelu tuntumaan hauskaa, aseet on mukavasti potkua ja viholliset reagoi hyvin taistelun kulkuun, niin se on hauskaa. Harmi vaan, sitä ei ole enempää. Joo, eli sellainen, se ei ollut niin lyhyt peli kuin mitä nettimouhot on päättäneet, että se on ihan paska peli, koska se on aivan liian lyhyt ja helppo ja niin poispäin, vaan siinä on kuitenkin sitä pituutta enemmän kuin jotkut mouhaa, mutta ei hirveän paljon. Ei hirveän paljon. Kyllä puhutaan kuitenkin yhden iltapäivän pelistä. Joo. Jos hintalappu olisi vaikka 29 euroa, niin arvostelun perässä todennäköisesti se on suosituspeukku. Mutta kun peli maksaa 69 euroa ja se on kertakäyttöinen yhden iltapäivän hupi, The Orderissahan ei ole mitään monin peliä, ei mitään horde-moodia tai edes mitään New Game Plussaa tai mitään muuta. Se on kerran pelattu, niin se on kerran pelattu. Se on vähän heikko. Joo, se kuulostaa vähän ikävältä. Kuitenkin kun se on tollainen, no se on megapeli. Kyllä. Se on iso yksin oikeus megapeli, mihinkä on panostettu ja on rakennettu hypeä ennakkoon. Ja kyllä. Ihmiset on odottaneet ja välittäneet, että siinä on se hieno. Hieno settingi. Kyllä, ja se settingi on todella hieno. Se on mukavasti kääritty Jack the Ripper ja muut tämmöiset, se 1800-luvun lopun Whitechapelin alueen tapahtumat, sen pelin tarinan mukaan. Se on,
Jos tykkää historiasta, niin se on ihan pelaamisen arvoinen senkin takia. Okei. No sä tosiaan kirjoittelit arvostelun, että siis 70 peli. Niin, 70 peliksi vähän huono juttu, mutta jos olisi puolta halvempi, niin... Nämä on tästä tämmöisiä, mitä on paha arvioida, koska me tietysti saan arvostelukappaleen ilmaiseksi, eli en joutunut itse maksamaan The Orderista mitään. Miten olisi reagoinut, jos olisin itse ostanut sen täyteen hintaan, jos olisi tullut läpi muutama tunti myöhemmin. Voi olla, että olisi ottanut päähän. Mutta tämän takia arvostelut on yhden ihmisen mielipiteitä. Joo, ja siksi niissä yritetään kuitenkin sit suhtautua tilanteeseen ja muistaa, että kyllä se raha polttelee ja on ihan yhtä vähissä meidänkin lompakossa kuin kenen tahansa muun lompakossa. Että sä aika hyvin usein mietit sitä, että onko tämä nyt sen arvoinen, onko peli nyt tämän hinnan arvoinen vai kannattaako ottaa alle vai mitä. Että mä tuossa taannoin pari viikkoa sitten osallistuin yhteen keskusteluun, Facebook-keskusteluun, missä joku just syytti arvostelijoita, että eihän ne koskaan kerro pelin hintaa eikä mieti, onko peli sen hinnan arvoinen ja miettikää vaan minkähän takia. Ja sitten tulin sieltä sivusta kommentoimaan, että no kyllä nyt ainakin meillä yritetään niin tätä asiaa aika useinkin miettiä, ei aina, mutta joskus. Ja latauspeleistä mainitaan yleensä hinta, paljon se maksaa. Ja joskus arvostelija huomioi myös sen, että onko tämä nyt sen arvoinen vai ottako alle. Niin, ja kun siinäkin tietysti myös se ongelma, että siihen on mahdoton sanoa mitään, koska ihmisten budjetit on erilaisia, ihmisten odotukset on erilaisia. Jollekin se 69 euron 6 tunnin peli on ihan jees. Että silloin rahaa maksaa 69 euroa, maksaa tuntuu missään ja niin vähän aikaa, että ei kamalasti enempää ehdi pelaamaankaan. Toinen säästää peli viikkorahoistaan 1,5 vuotta ja sitä ottaa päähän älyttömästi, kun se peli on pelattu päivässä. Koska mä en ole kumpikaan niistä tyypeistä, niin mun on mahdoton sanoa mitenkään yleistettävästi, mitä ihmiset on tästä asiasta mieltä, mutta aina voi tietysti yrittää vähän arvailla ja pitää näitä juttuja mielessä. Joo. Se tosiaan, että kun mitä vanhempi ihminen on, sitä vähemmän sillä on aikaa sekä edessään elämässä että myös illalla pelatessa. Sitten kun saa vaimo ja lapset ja ties mitkä nukkumaan ja on tehnyt vielä 2 tuntia ylitöitä etäyhteydellä duuniin, jossa on joku projekti myöhässä ja sitten sulla on se 2 tuntia yöllä aikaa pelata, niin kyllä sulla menee se viikko, kun sä pelaat yhden orderin läpi pikkupätkissä. Niin. Mutta sitten kun se joku, jolla on se aika, pistää siihen peliin. Tämä on valitettavasti vaan, munkin tilanteeni on nykyään sellainen, että jos kuulen, että joku peli kestää sen 120 tuntia, niin se tuntuu mun mielestäni melkein huonoilta jolta, koska mä tiedän, että mulla ei ikinä tule olemaan aikaa pelata sitä loppuun asti. Joku esimerkiksi Persona 4 Golden, joka kesti sen 60-70 tuntia, niin se on historiallinen tapaus, koska mä pelasin sen alusta loppuun. Siihen meni sitten yhden kesän kaikki aamut ja illat, mut tuli pelattua. Et mun mielestäni, mun perspektiivistäni niin se, että peli on joku 8 tunnin tiivis paketti, niin se on ihan hyvä juttu, koska mulla on mahdollisuus pelata se oikeasti realistisesti läpi. Joo, se on hyvin harva peli, mitä minäkään pystyn enää pelaamaan läpi. Et se niin aika ei riitä. Ei, se on valitettavasti. Kyllä. On elämää, kun on töitä, kun on monta työnantajaa, freelanceri tekee monen suuntaan erilaisia juttuja. Ja niin siinä, missä jollain normaalipelaajalla on aikaa pelata sitä yhtä peliä sen vaikka 6 viikkoa, niin meidän se tarkoittaa sitä, kun se arvostelu on tehty, niin se peli on käytännössä katsoen siinä. Se on hyvin harvassa, on ne pelit, minkä parin oikeasti ehtii palaamaan myöhemmin, vaikka kuin tekisi mieli. Koska postista tulee joka päivä uutta pelattavaa, meillä on omat deadlineit, ja kun ne on hoidettu, niin se on taas jotain muuta uutta odottamassa. Joo, peli ja kaappi, jos on fyysinen kappale, se annetaan eteenpäin kaverille TMS, että peli jää siihen. Silloin täällä on tätä, että joku peli vuotta myöhemmin tai joku peli aina vuotta myöhemmin. Elder Scrolls Online olisi kiva tehdä just tällainen nyt nähty. Kyllä. Koska sitä on päivitetty paljon, sitä on pyydetty. Sitä on pyydetty ja kyllä yritetään hoitaa se, mutta se viimeistään siinä vaiheessa, kun se muuttuu free to play, niin tutustutaan uudestaan ja katsotaan, että kuinka se oikeasti on päivitty, että muuttuuko mun mielipiteeni niin nyt, kun sen pelin parin palaa taas uudestaan. Lupaamme antaa sille ihan avoimesti uuden tilaisuuden. Ja joku on kysynyt sitä, että kun jotkut lukijoista, kiitos, ovat kommentoineet sitä, että kysynyt, että onko kukaan domelaisista edes pelannut sitä sen jälkeen uudelleen. En minä tiedä. Ei kukaan ole mainostanut. Ei,
me pidetään silmällä sitä, että mitä peliä kukin pelaa kotonaan, vapaa-ajalla, jne. No, ehkä joku on pelannut, ehkä ei ole, mutta ei se ole halunnut siitä lähteä päivitysjuttua tekemään. Niin. Eihän nyt helvetti pitää ihmisillä olla harrastepelejä, että kaikesta ei kirjoiteta. Me nautitaan vaan ja mutta tässä on pidetään kiva. Ehkä hyvä aasinsilta sen seuraavan pelin, Heroes of the Stormiin. Niin, eli tämä Blizzardin näkemys Lords Managementista tai MOBasta, niin kuin jotkut haluaa niitä sanoa, mikä on, sopii hyvin tähän paristakin tyylistä. Esimerkiksi se on peli, mitä mä oon ehtinyt pelaamaan ihan huvikseni, ja toiseksi se on lyhyt peli. Joku voi ihmetellä, että lyhyt MOBA, what? Eikö MOBAt kestää aina 2 tuntia, ja nyt pelataan 200 tuntia viikossa ja muuta? Se on tässä on ihan hauskaa, että Blizzard on pyrkinyt selvästi tiivistämään sen semmottiset Heroes of the Stormissa, missä siis muiden pelien tapaan 5 ihmisten ohjaama sankari ottaa yhteen ja tuhoaa vastustajan tukikohtaa ja juostaan leinejä pitkiä, tuhotaan torneja ja levelit nousee. Ja siinä tyypillinen peli kestää noin 15-25 minuuttia, mikä on mun mielestäni erittäin hyvä juttu. Sekin on peli, mitä tullaan käsittelemään varmasti ihan kunnon previkan muodossa myöhemmin, mutta se on myös puhuttanut paljon kansaa, koska se rikkoo moni näiden pelien ihan perusjuttuja. Okay. Esimerkiksi siinä ei osteta mitään varusteita. Sehän on yksi tämmöisten MOBA-tyyppisten pelien perusjuttu, että kerätään rahaa tappamalla vastustajia ja ostetaan varusteita ja muuta. Ei Heroes of the Stormissa, siinä ei ole rahaa, siinä ei ole varusteita. Yeah. Siinä on ideana se, että kun hahmo nousee leveleitä, niin se saa aina muutama levelin välein ottaa jonkun talentin, mikä esimerkiksi sitten niin leikkii vähän varusteiden hommaa. Että jollain talentilla vaikka joku hyökkäys on tehokkaampi tai imee vihollisilta kestoa tai antaa vaikka pelaajalle jonkun suojakilven, kun jotain kykyä käyttää tai muuta. Mikä mun mielestäni on erittäin hyvä abstrahointi samasta ideasta. Koska käytännössähän näissä peleissä pätee vähän sama efekti kuin WoWissa, silloin kun siinä oli vielä talentit. Että 99% ihmisistä kopioi sen ostamansa varusteet jonkun hyvän pelaajan oppaasta ja noudattaa sitä orjallisesti. 1% pelaa niin päin helvettiin, että kaikki itkettä. Niin mun mielestä se on hyvä, että se on hyvä juttu monelle ihmiselle, samoin kuin se, että se peli kestää vähemmän aikaa. Tämä on mun mielestä jotain, mihin voisi ehkä paneutua ihan kunnolla kunnon artikkelin muodossa, mitä kaikkea toi Heroes of the Storm tekee eri tavalla ja miten ne toimii. Että ollaan muutaman League of Legends-veteraanin kanssa pelattu sitä urakalla ja alkuun porukka valitti, että miksei tässä ole sitä ja miksei tässä ole tätä ja miksi Blizzard taas tekee kasuaalipaskaa. Ja hämmästyttävästi siinä 5.–6. matsin kohdalla valitus loppui ja kaikilla oli kivaa. Joo. Jotain selvästi on tehty oikein. Hyvä näin. Joo, mulla on ihan tuntematon genre, että olen vaan lukenut ja katsonut matsin, mutta en ole koskaan pelannut. Ei kannatakaan. Jolle et halua kuulla venäjäksi, mitä mieltä ne on susta ja sun äidistäsi ja teidän välisistä suhteista. Toistuvasti ja äänekkäästi. Kyllä mä kuulen siitä ihan tarpeeksi suomen kielelläkin. Äidiltä? En äidiltä. Hyvä. Joo. Pitäisikö sille soittaa? En ole muistava hetkeä soittaa. Soittakaa äidelleen, jos et ole soittanut. Iskalle voi kanssa. Kyllä. Sä oot kaspella tätä Hands of Fate. Kyllä, se oli peli, mikä yllätti ihan pusikosta. Näin vaan Steamissä päivänä eräänä, että joku oli tämmöinen tullut Early Accessiin. Eli se on siis roguelike, missä yhdistetään toimintaropea ja keräilykorttipeliä. Eli ideana on se, että aina kun se peli alkaa, niin siinä on tämmöinen jakaja, mikä jakaa pakastaa niin kuin kortteja pelilaudalle, eli kun kortteja käännetään ympäri, niin sitä mukaan se tarina muokkaa. Nyt tulee vaikka joku kuollut seikkailija tienposkassa, mieltä voi yrittää ottaa miekan, ja sitten katsotaan kortella, että onnistuuko se vai tuleeko niskaan luurankoja, ja sitten kerätään varustekortteja, mitä voi varustaa hahmolle ja muuta. Ja se toimii hämmentävän hyvin. Se jotenkin mun mielestä se on niin loistava tämmöinen, tämmöiset digitaaliset lauta- ja korttipelit on mulle tällä hetkellä aika iso juttu, tykkään niistä kovasti. Ja nimenomaan siitä, miten tietokonepelit antaa esimerkiksi lauta- ja korttipelien tekijöille myös mahdollisuuden vähän leikkiin ideoilla. Ja tämä on mun mielestä ehkä paras esimerkki siitä, koska just tuommoisessa onhan tämmöisiä nähty ennenkin tämmöinen keräilykorttipeli, missä tavallaan niin kuin varustetaan sankaria ja taistellaan hirviöt vastaan ja muuta. Mutta kun se on niin kylmää, kun sulla on edessä miekkakortti ja panssarikortti ja kypäräkortti, ja that's it. Ja sitten vastustajalla on liskomieskortti, ja sitten ne tappelee, ja sitten toinen niistä pistetään pois. Mutta kun Hand of Fateissa on hauskaa, että sä näet ne hahmon varusteet, ja sitten pääsee oikeasti taistelemaan sitä liskomiesarmeijaa vastaan, ja myös huvittavasti tämä pelin jakaja ja kertoja reagoi hauskasti tapahtumiin. Siinä on yksi tämmöinen kortti, missä kohtaa baarissa tämmöisen goblinin, mikä on hyvin tökerösti naamioitunut ihmiseksi, ja kysyy pelaajalta, että mitä sä haluat? Ja sitten sä valitaan, että
haluan vaikka kestopisteitä tai annan sille rahaa ja yritän lahjoa sitä tai jotain muuta. Ja yhdestä vaihtoehdosta saa kilven, mikä on hyvä juttu, koska siinä kilpi on hyvä varuste ja kilpi on tärkeä juttu. Se on helppo tapa saada kilpi. Mm. Ja mä pidin sitä korttia pakassani just sitä varten, että sit saa helposti kilven aika luotettavasti. Ja sitten edellä kerralta jakaja kommentoi, että taas tämä sama kortti. Mä alan epäilemään, että sä pidät tätä pakassasi ainoastaan sen takia, että saisit halvalla ja helposti itselläsi kilven. Siinä kohtaa piti oikeasti vähän pitää paussia, että nyt naurattaa. Pelin kehittäjät selvästi itsekin on vähän silleen niin kuin pilkäs silmäkulmassa tehnyt tätä juttua. Ja se näkyy ja toimii. Et arvostelu tulee myöhemmin, mutta nyt jo voi sanoa, että jos kuulostaa yhtään kiinnostavalta, niin kannattaa ehdottomasti tutustua. Se on Steamissä Xbox Onelle ja PS4lle julkaistu just tällä viikolla. Ja. Tai jollain aiemmalla. Niitä jollain aiemmalla. Voidaan nyt muistaa, että me ei mennä nyt ihan tälle reaaliajassa. Ei mennä ihan reaaliajassa. Mutta onko sä jotain pelannut muuta kuin Eliteä? No tässä, kun sä puhuit näin innostuneesti ja tästä, että kun näkee, että pilkes silmäkulmassa pelattu innostuneesti ja niin poispäin, että vaikuttaa hyvältä. Ja sitten mä pelasin tässä yhtä sellaista hyvin klassiselta kuulostavaa peliä, josta mulla ei ollut semmoinen ilon pilke omassa silmäkulmassa, vaan enemmänkin semmoinen epätoivoinen. Niin, tässähän just puhumishetkellä männä viikolla muisteltiin survival horror-pelien alkuja ja Resident Evilia ja se toista peli, mikä ehkä oikeasti aloitti survival horror-genren. Joo, Alone in the Dark, Infogrames 90 jotain. Mm. Oikeasti ensimmäinen 3D-kauhupeli. Kyllä. Kauhuahan nyt on ollut toki, mutta 3D, kun on graafinen toiminta kauhu. Kyllä, seikkailu. Niin kuin joku lukija onnistuneesti Resident Evilin arvostelussa totesin, se ehti ennen Resident Evilia ja se on se oikea, mihin survival horror semmoisena, kun se ymmärretään, voidaan johtaa. Genren luoja. Kyllä. Ja nyt sitten tulee uusi, siis Alone in the Dark, ihan tuli se 3 kappaletta aikana. Ja kyllä. Sitten tuli Alone in the Dark, mikä se taisi lopulta olla sitten vaan pelkkä Alone in the Dark. Se remake Edward, silloin 2008 vai mitä se oli? Edward Carnby's Nightmare vai mikä se alanimi jossain vaiheessa oli. Ja nyt tulee sitten uusi Alone in the Dark Illumination, joka se on ennakkoversio. Se oli ennakkoversio. Se oli beta-versio. Mm-hmm. En minä usko, että siitä ikinä tulee hyvä peli. Voi voi. Niin voi hyvä luoja. Kauhupeli, jossa ei ole kauhua. Kauhu on lähinnä nyt sitä, että kaikki on niin saatana synkkä ja musta ja mennään pimeydessä ja sun selän takaa tulee umpi. Sulla on umpitunneli, sä oot selkätunnelin seinää vasta ja sillä selän takaa tulee yrkkimökkejä sieltä. Tää, mistä tänään tuli? Ja sitten mehän mennään ja ammutaan ja paukutellaan ja kulkureitit avautuu ja sulkeutuu sen mukaan, minkä sun pitäisi mennä. Että mukaan vaikeossa kohtaa avoin kenttä, sitten mennään, mutta paskat avoin, siellä on vaan se, siellä on se putken palaset, mitkä avautuu sen mukaan, mihinkä sun nyt pitäisi mennä. Ja sitten mennään maan alle ja mennään tunneleissa, missä Yhdysvaltain Virginian maanalaisissa tunneleissa. Tulhuhenkistä kauhua vastaan, paitsi paskat mikään tulhuhenkistä. Siellä on ihan jotakuinkin perustzombeja, mitkä siellä ryömii. Niin tökeroja, onnetoja, hengetöjä, masentavaa. Räiskintäpeli. Alone in the Dark. Alone in the Dark, the FPS. Ja paska sellainen. No, mennään eri pyssyillä, vähän paukutellaan ja yritetään. Niin siinä oli kanssa Max Payneä. Aha. Valo, Illumination, valo. Niin se Alan Wakea siis. Alan Wakea, joo. Että koitetaan, vihon vastustajat on kaiken kestäviä pimeässä. Mm-hmm. Ne pitää saada muhtoutua valoon. Okei, se kohta siinä toimii ihan ok. Se oli vähän lainattu idea, mutta se oli kuitenkin semmoinen ihan kiva taktinen ajatus, että viholliset pitää houkutella jonnekin valosaan paikkaan. Ja sitten kun ne on siellä valossa, niin sitten niihin pau-pau luotitehoa ja vastustaja kuolee. Ja voi ehkä nyrkilläkin yrittää lyödä, jos uskaltaa. Ei paljon kannata. Ja se on vaan niin sanoin kuvaamattoman onnetonta meininkiä, että mä pelaan siinä ja on vähän väliä, että voiko tämä oikeasti olla näin huono ja sitten minä masentuneena kvittaan pelistä ja kohta mä tuun takaisin sinne ja yritän uudelleen ja
jaksan tällä kertaa vetää sen kentän läpi, koska siinä ennakkoversiossa ei ollut mitään checkpointteja, että sinne mennään leveli alkuun, kun kuolet. Ja kun leveli saattaa olla niin kuin monta tasoa, että sä meet siellä luolastoissa seuraavalle levelle. Se peli ihan lataa sen seuraavan alueen. Sitten mennään kolmannelle alueelle ja sitten siellä kuulet, että sä palaat sinne ensimmäisen tason alkuun. Mm. Tähän nyt varmasti tulee korjaus, mutta oli se nyt ihan helvetin paskaa. Ja just sellainen, ei episodipeli, mutta kaikki osiot tuntuu silleen hyvin irrallisia, että siinä on varmaan haettu Left 4 Deadia, että monin peli. Ennen kaikkea, että pelaa sitä kavereiden kanssa kuuppina, että tehkää party, menkää lobbyyn, joku valkkaa just Left 4 Deadin tapaan siellä, että millä kentällä, mikä taso, mikä vaikeustaso, sitten mennään ja sitten mennään neljän kaverin kesken ja ammuskellaan. Mutta se oli vaan oli niin kökkö, niin pimeä, kauhu puuttu. Mm. Oli vaan mustaa pimeyttä ja öriseviä mörrejä. Ja sulla on tuolla kilometrin päässä yksi örkkimörkkö, joka sieltä tulee. Ja se äänidesigni, voi luoja siis se äänidesigni, että siellä on jossain helvetin kaukana örkkipörkki, mikä mörisee. Ja sitten se kuulostaa, kun se on koko ajan sun vierellä. Ei mitään tämmöistä etäisyyttä. Joo. Voi voi. Se kyllä oikeasti pisti miehen vähän masentumaan, kun pelasi sitä, mutta kyllä se nyt oli semmoinen hyvä reality-checki taas, että hei, tämmöistä vielä kuitenkin tehdään. Että kaikki pelit eivät ole, vaikka, kuten tässä alussa sanottiin, olisi kiva, kun kaikki pelit olisi hyviä. Mutta kaikki pelit ei ole hyviä. Ei ole. Tämä oli nyt taas semmoinen maanpalautus, että kaikki pelit ei tosiaankaan voi olla hyviä. Jotkut pelit voi olla huono ja hauskalla tavalla, kuten tämä yhden suomalaistiimin tekemä Ostri Island, missä mennään strutsilla. Se on niin herttaisella tavalla huono ja hassu peli, että siitä jää tavallaan hyvä mieli. Mietin, että lapset olisivat siitä varmaan tosi innoissa, että strutsilla, mennään strutsilla, noukitaan asioita, potkitaan asioita, strutsi potkii, semmoinen kömpelöpeli. Mutta tämä ei toimi ihan samalla tavalla. Ei. Joo. Arva, kuka se julkaisi. Muistatko? Atari. Atari. Montako hyvää latauspeliä Atari on tehnyt viime aikoina? Ainakin 500. Joku nolla. Se oli jompikumpi niistä. Aina menee sekaisin. Joo, sait mut vähän hyytymään hetkeksi tässä. Ja lisää hän on tulossa niiltä. Hän nyt tulee se Haunted Housein uusinta versio. Ja se olisi kiva, kun se olisi hyvä, koska sekin on semmoinen eräänlainen kauhuklassikko. Kyllä. Kunnon pelkopeli, mutta en mä nyt enää vaan jaksa oikein uskoa. Mä toivoin niin paljon, että Alone in the Dark olisi se ensimmäinen hyvä uuden ajan Atari-latauspeli, mutta miksei ne onnistu? Miksei ne saa tallissa yhtä kohtuu hyvää devaajaa, koska kaikki ne tämänhetkiset devaajat, mitkä niille on pelejä tehneet, ne on just jotain hirveitä skeidapaskaa, jotka on ennenkin tehneet huonoja pelejä, joten track recordi on ihan niin karmea, että kun menee lukemaan Steamissa tai muualla niiden kommentteja, niin siellä on vaan, että nämä samat tyypit pilas ton ja ton pelinkin, joten ei, tämä tulee olemaan varmasti ihan paska samalla tavalla. Yksi semi-hyvä devaaja, joka tekisi niille se ensimmäisen kohtuuhyvän peli. Veikkaan, että tässä on taas se, että sitä saamista maksaa. Että no, se pätee niin moneen asiaan. Rahat pois halvalla ja seuraavaan projektiin. Ei Atari nyt saa kyllä rahoja noista. Ei. Tämä Ghostbusters, mikä limapeli se nyt oli, Slime House. Sanctum of Slime, voi et. Sekään ei ole hyvä peli. Ei ole. Ja se tuli hyvin samaan aikaan kuin tämä oikeasti hyvä Ghostbusters. Niin se Ghostbusters, the video game, joka oli hyvä. Ghostbusters 3 elokuva käytännössä. Ja nythän ne on tekemässä sitä uutta Ghostbusters-leffaa. Onko se kolmonen vai onko sillä joku oma nimi? Se taitaa olla ihan joku taas rebootti, että uusi alku Ghostbustersilla. Joo. Mutta kun tyypille annetaan noin loistava lisenssi ja kahdelle firmalle annetaan loistava lisenssi.
toinen tekee siitä, oliko se top-down isometrinen? Top-down isometrinen tämmöinen kouoppiräiskintä. Bullet hell-meininkiä väistellään kamalasti kummitusten luoteja. Ja... kummitusten luoteja? No siis kummitukset ampuu, sylkee limaa tai heittelee tulipalloita, mitä ikinä tekeekään. Ja... se oli aivan karmea peli. Joo. Se on niin kovin surullista. No, päätetään tämä semmoiseen positiivisen, hauskaa kommentti, kun puhutaan Ghostbustersista, me puhutaan limasta. Niin tämä Ghostbusters, tämä videogame, sehän oli Sony-eksklusiivi pitkä aikaa. Että muut versiot tuli vasta myöhemmin. Muistatko? Ihan mahdollista. Joo, no näin se oli, että nämä muut versiot tuli niin paljon myöhässä, että siinä oli vähän sitä, että voiko tämän Xbox- tai PC-version nyt arvostella, kun se PlayStation 3-versio tuli puoli vuotta aikaisemmin. Taisi olla Antti, joka sitten teki Xbox-versiosta arvostelun. Ei siinä paljon pointtia ollut, mutta tulipa nyt kuitenkin tehtyä, koska kuitenkin tuli myös näille muille alustoille sitten sama peli. No, siis Sonyn eksklusiivi. Ja mulla on varmaan kaapissa tuolla edelleenkin sitä Ghostbusters-limaa. Kun peli tuli, kun promot tuli tuonne Sonyn toimistolle, ja tuli sitten limaputkilla helvetisti. Eli niin sinne tuli se iso laatikko Ghostbusters, kaikkea krääsää. Ja sitten siellä oli sinä iltana aika tyytymätön siivoja. Varmasti. Voi, voi, voi. Limaputkilla. Siellä on niinku porukat sotanneet toisia ja niillä valuu limat pitkin naamaa ja oli lattialla ja pöydillä. Joka paikassa vihreä Ghostbusters-limaa. Itsekin joskus siivoajana työskennelleenä, niin voi voi. Että meillä oli hauskaa. Hyvä, että jollain oli. Joo. Tää odotellaan tätä Ghostbusters-leffaa nyt. Siinä on vielä kaiken lisäksi pelottava kyllä naispäähenkilöitä. Tää ei ole pelkästään sitä yhtä daamia, jota, joka aina joutuu pulaan ja katoaa Mustavuorelle, vaan tulee nyt ihan jotain jännempää. Junnihan sitä on nyt seuraillut sen edistymistä ja odotan mielenkiinnolla, mitä siitäkin tulee. Kyllä. Jos se olisi leffa, jota katsoessa nauraa positiivisella tavalla. Toivottavasti. Ghostbusters hengessä. Kiitos ja näkemiin. Joo. Kiitos. Ensi kertaan. Ensi kertaan.